Hei, mä olen Krista Mäki. Mä työskentelen Seineon ammattikorkeakoulussa kiertotalouden ja kestävän liiketoiminnan asiantuntijana ja projektipäällikkönä. Kestävän liiketoiminnan kehittäminen ei ole ainoastaan vastuullista toimintaa, vaan se voi myös tuoda merkittäviä etuja yrityksille sekä lyhyellä että pitkällä aikavälillä. Näitä ovat esimerkiksi kilpailuitu, kustannussäästöt, riskienhallinta, innovointia ja uudet liiketoimintamahdollisuudet sekä sidosryhmäsuhteiden vahvistaminen. Kestävän liiketoiminnan kehittämiseksi on tärkeää tiivistää yritysten keskinäistä sekä myös yritysten ja kehittäjätoimijoiden välistä yhteistyötä. Tämä mahdollistaa resurssien tehokkaamman käytön ja innovaatioiden syntymisen. Yhteistyön kasvattaminen lisää eri tahojen ymmärrystä kestävän kehityksen haasteista ja mahdollisuuksista, mikä puolestaan edistää ratkaisujen löytymistä. Lisäksi samanaikainen osaamisen kasvattaminen eri näkökulmista varmistaa, että yritykset ja kehittäjätoimijat ovat valmiita hyödyntämään kestävän kehityksen tarjoamia liiketoimintamahdollisuuksia. Viestintä, tiedon jakaminen ja vuorovaikutus toimivat yleensä kestävyyssiirtymän moottorina. Siksi me julkaisimme viime vuonna päättyneessä Sirkeepos-hankkeessa eteläpuhilaisten oman kiertotalousalustan Riihen, joka yhdistää alueen kiertotaloustiedon ja toimijat saman katon alle Sivusto auttaa yrityksiä kehittämään ja toteuttamaan kestäviä ratkaisuja, parantamaan kilpailukykyä ja edistämään yhteiskunnallista vastuuta. Ota siis seurantaan www.eprihi.fi sekä riihen kanavat ja pysyt ajan tasalla kestävän toiminnan tuomista mahdollisuuksista. Haluamme ehdottomasti myös kutsua teidät riiheen kertomaan, mitä te toteutatte ja tuotte kiertotaloutta ja kestävää liiketoimintaa.